Hyvärinen, mutta sitten pallo pomppii Manniselle. Sitten Pylväläinen. Laasonen hakee toista puolta Minkkistä. Vähän tulee taakse. Manninen pallossa. Lahti. Lahti lähtee kokeilemaan ja näin ensimmäinen maali näkee päivän valon Jyväskylän monitoimitalon illassa. Joel Lahti toimittaa palloa maalille ja ei siinä taida kukaan Happeen pelaaja osua matkalla. Katsotaan tästä osuiko siihen. Joo, ei, se näyttää, ei, suoraan. Ei, suoraan menee Rantaniemestä, vähän kimpoilee, pallo menee maaliin ajassa 4.20. Erikoinen oli ratkaisu, Happe onneksi pysyi pallossa. Salmi, Junkkarinen, Suhanto kokeilee ja se osuuko se Virran Kariin ja Rantaniemenkin ja sitten Rantaniemi ottaa sen irtopallon. Katko oli Manniselta, siinä pelasi hyvin tuohon toiseen aaltoon kyllä. Ja Kinnunen tulee syöttää Hyväriselle, mutta Hyvärinen ampuu sivuverkkoon. Siinä oli Kinnusella itselläkin tontti. Sitten maali eteen, mutta Rantaniemi on hereillä. Välitalo. Sitten sulle mulle, mutta mikset sä tee? Välitalo ei saa palloa putattua tyhjiin. Nyt pomppujenkin kautta pää sai Happea, sitten Okkonen. Välitalo. Nyt huono syöttö siinä sitten. Happe pääsee jälleen väliin. Sitten Okkonen. Ja tarpeeksi monta kertaa, kun näitä sulle mulle kääntöjä tapahtuu, niin nyt sitten Olsrock ottaa, se osuu vielä siihen Happeen puolustukseen matkan varrella. Joo, nyt ei ole niitä maali odottamia tässä meillä laskettu, mutta kyllähän tuo on niinku varmaan niihin verrattuna niin ansaittu on. Kyllä tuossa on Olsilla ollut nyt sen verran tonttia, että varsinkin ihan tällä ketjulla se edellinen vaihto, mutta tässä niin Heiskaa osuu siinä Roope Okkosella. Ensimmäinen 6-7 minuuttia ehkä tossa. Kyllä. Hyvärinen laittaa Savelan läpi ja Savela kiittää ja kuittaa. Ja tästä Olssi on tunnettu, näistä tuuletuksistakin tämän kauden ja viime vuosien myötä. Sieltä tulee jos jonkinlaista vähän jalkapallosta tuttuja efektejä. Näin Iiro Savela polkee läpi Lukas Hyväriselle syöttöpiste. Siinä oli vähän menee 1-2 johtoon ajassa, 29-01. Siinä pitää vähän vaparikuvio käydä uudestaan läpi. Nyt oli vähän tuommoinen sinne päin rystysyöttö keskustaan. Ja nopeeta vaparia, Happe hakee, ei osunut ihan Mannisen syöttö kohille. Lahti. Laasonen ampuu ristikulmaan, Karjula on siellä ensimmäisenä. Ei ilmeisesti ollut Minkkisellä rike, että sitä Olsaitio vähän näyttää. Ja Roni Laasonen laittaa pallon sisään ajassa 36-26 ja niin sanotusti se edellinen vapaari on nyt sitten otettu plusmerkkiseksi tämän maalin myötä. Joo, nyt vähän vastaavasti sitten aukesi kyllä Olsin keskusta tossa, että siinä oli jo laituri lähdössä vastahyökkäykseen ennen kuin oli pallo edes omilla, että Minkkinen pelasi fiksusti tuohon viereen. Kyllä. Siinä vähän niin kuin Olsin vaihtoaitiokin oli vähän silleen, että eikö siellä nyt ollut. Hän ole viivaan. Sipronen. Junkkarinen leikkaa siihen keskustaan. Jonesin johdella, niin kuin Jahve Jauhiainen toteaa, Happe siirtyy 3-2 johtoon. Kapteeni Jonne Junkkarisen maalilla ajassa 38-47. Tässä oli Happeella. On ollut viime minuutit vähän hallinnan pätkää ja nämä on niitä, mitä on selostamut kaivannut Junkkariselta. Kaksi kamppailua ja siinäkin voitti Happeelle pallon tossa ja ei aina tarvii olla niin. Laiti leikkaa keskelle ja sivaltaa pallon etunurkasta sisään ajassa 48-58. Sitten on paikka, niin sitten isketään. Näin ollen tilanne 4-2. Ols pitää palloa, Happe iskee, kun saa paikan. Loistava murtautuminen keskustaan ja sivallus. Savela kokeilee pienestä kulmasta.
Karjula. Hyvärinen toimittaa maali eteen ja irtopallo niskee. Kukas muukaan kuin kapteeni Olli Kinnunen. Siellä oltiin kahden miehen voimin toimistossa lapioimassa ja Olli Kinnunen. Sellainen tuuletus. Kyllä. Mutta siinä oli Karjulan levetys. Hyvärinen toimittaa maali eteen. Pallo jää pomppimaan sinne. Lahti ja Kotka ovat voimattomia Jääskeläisen kanssa. Vikstedt, Kinnunen. Ensin Vikstedt, sitten kapteeni Kinnunen. Sinänsä hyvä. Olssi sai tuossa vähän pientä momentumia, niin kuin sanoit, niin silloin on tietysti hyvä Happeenkin puolelta ottaa vähän vauhtia pois. Nyt on neljällä syvässä Hyvärinen riistää ja sieltä tulee Iiro Savela toistamiseen tänään. Siellä kun aikansa uniin puhaltelee oman maalin takana, niin Olssi tuli sitten isomman ryhmän voimin ja otti pallon omalle joukkueelle ja karat sisään. Lahti. Joo, neljällä paine niin, läheltä. Junkkarina antoi Siproselle tuohon ja tulee rystypuolelle. Tosta ja irtopallo, Hyvärinen syöttää ja ai että, tolpan kautta Junkkarinen. Junkkarinen pyörittää nyt sivusta toimistoon. Manninen ampuu ylärimaan, mutta mitä nyt tapahtuu? Olspelaaja täyttää korkeata mailaa. Ja näyttää myös Olspalvennoskin, niin siellä sanotaanko näin, että nyt mennään videolle. Manninen ampuu ylärimaan, pallo kimpoilee. Nyt mennään videolle. Mielenkiintoista, mitä siinä nyt tapahtuu. Mennäänkö me Sipronen video? Sen lyö sieltä pompusta ja lähteekö tuomarit edes katsomaan videoa? Ei tai hyvä. Manninen ampuu tässä ylärimaa. Ei se ole. Pois ja Heiska siihen tilalle. Laasonen kaatuu. Karjula! Savela! Karjula! Tilanne 5-5 ajassa 57-47. Kun tarpeeksi antaa palautetta, niin tulee näpeille sitten. Siinä tumman sinisillä Jefu Hanskoilla Joona Karjula. Tässä näytti vielä huonolta, mutta Laasosella tulee epäonninen syöttö. Savela tarjoille. Vaikeahan se on tuolta puolelta vielä leftillä ampuu suoraan syötöstä, mutta siinä ei ole Joona Karjula moksiskaan. Siinä vähän Manninen jää katsoa palloa. On muissa peleissä nimittäin aika herkästikin menty katsoa videoita, että tänään ei ole menty kertaakaan. Se on totta, se on ihan toisaalta hyväkin asia. Niissä toisinaan kestää niin paljon aikaa. Tänään on ollut selviä tilanteita, että ei tarvinnut. Kyllä. Yli töiksi. Rantaniemi odottaa. Hakee rystyltä nostoa, mutta menneenä vuosina on ollut jos jonkinlaista kikkaa. Nyt lähdetään laukauksella, mutta Jääskeläinen selvittää tämän. Valtillisesti tulee, mutta Tuon takia. Saa tulla toistekin. Joo. Viedään rystylle ja kämmenellä etuylänurkkaa. Mitenkä käy tässä parivaljakossa? Mänttilä ampuu ja osuu se kypärään vai olkapäähän. Tuleeko veiviä vai suoraa laukausta? Rantanimi on jonkin verran vastassa. Rystykämmen Markus Makusalmi! Kaksi on happea tehnyt, Olssi ei yhtään. Kinnunen tulee. Nopeilla liikkaa. Se on tyly. Tyly! Nyt oli tyly! Kumpi tekee aloitteen? Oi. Laasonen tekee! Rystykämmen vasempaa ylänurkkaan. Ja se on siinä. Se vie rystylle sivuun näin. Pietari Jääskeläinen koppaa tämän ja kaksi pistettä jää Jyväskylän monitoimitalolle Olssille tähän viikonloppuun. Neljällä pinnalla poikain viikonloppu on päättynyt.